Otan päiväkodin yhteistä merihenkistä kevätjuhlaa tänne Merskan lavalle. Onneksi ilma parani ja nyt on hyvä aloittaa juhla. Tämä kevätjuhla on tehty yhteisvoimin koko päiväkodin lasten ja henkilökunnan kanssa. Ja tässä on ollut ajatuksena se, että tämä päiväkoti on kuin iso laiva, joka on lastattu lapsilla ja heistä huolehtivilla aikuisilla. Ja aina syksyllä se lähtee seilailemaan ja irrottaa köytensä. Ja sitten talven aikana on tyyntä ja seesteistä ja välillä on aallokkoja ja myrskyjäkin matkalla. Ja sitten laiva tulee aina keväällä satamaan ja katsotaan, että mitä olemme saaneet aikaiseksi. Laulatte mukana niin, että Poroholman ja satamaan saakka kuuluu, eikö niin? Ja aloitetaan tämä yhteinen juhlamme heti yhteislaululla. Merimies laulu. Tenavat ovat nähneet matkallaan purjelaivan. Näin minä komean purjelaivan.
Tintamik, rasvavuori, tintamik, rasvavuori, maailma.
Thank you.
Anne-Mari Airio. Hyvä, joo. Ole hyvä. Onks ensiks kukka? Katos, kun mullakin menee jo sekas. Onneksi olkoon. Tää muistui silmät. Ole hyvä. Onneksi olkoon, Ossi. Taas me menisi kukkasuunnan kanssa kokonaan. Eeva Koski. Ole hyvä. Toinen käsi. Onneksi olkoon, Veera. Sandra Laukkanen. Jasmine Narkko. Niko Nurmi. Samu Rajala. Emppu Rantanen. Emmi Salonen. Ann-Kristin Wendelin. Sitten on Elina Lahtia, mutta hän ei ole nyt päässyt valitettavasti paikalle, mutta Aloita. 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 Aloita.
Hyvä eskarilaiset.